jos tämä näin, ja sitten tonne jatkuu. Joo, just näin. Ja sitten ottaa sen niin yhden kilteen siitä taas. 4.5. Eikö täällä ollut muuta kuin noin 20? Ei. Elikkä 4.5. Olis hetkinen. Mennään tasaisesti. Hei. Jaha, ootapas hetkinen. Joo, se tulee nyt itse asiassa. Eikö ole ennemmin tullut? Ei, 4.5. Kun ekalla kertaa mentiin tuolta takaa. Niin, ei menty tästä. Joo, mikä se on siinä se kyllä? Se on 30. 30, joo, suoraan. Eikö näin? Just näin, joo. Ja sitten tuonne täältä takaa nyt jostain. No tosta pitäis periaatteessa. No pitäis, mutta ei siitä nyt pääse. Ei siitä pääse, kun ei siinä näykään sitten mitään. Mennään täältä. Täältä näin uudestaan vaan. Joo, ja sitten sulle päin. Sitten joku vaje. Joo. No, ihan sama. Jep. Sitten tonne nurkille. Ja sieltä niin sulle päin. Mikä nurkka? Siitä niin. Ja ootapa hetkinen, meneekö tuolta? Menee hallin sitä reunaa sieltä. Peruuta ja sitten sinne reunaan. Sitten reunaa pitkin. Niinpä menee. 7.1. Joo, sitten menee sulle tästä ja sitten sulle päin. Anna mennä vaan. Päästetään niin nyt siitä edes. Joo. Just näin. Joo, suoraan. Ja sitten mulle tästä risteykseen ja tästä mulle ja sitten sulle. Odota hetkinen. Joo, on näin. Ja sitten sulle päin siitä. Ja sitten menee C:lle, eli tonne noin suoraan. Ja sitten täältä tästä risteyksestä mulle taakse pitäis päästä. Mulle takavina. Tässä. Juu, just tästä näin. Joo, ei oo mitään siinäkään. Sitten tonne, menee nyt pitkän kautta sieltä niin. Ja sitten täältä ja mulle päin. Ja 0.0. 0.0. Sitten risteykseen. Sulle päin. Sulle risteystä. Joo, siitä vaan. Mulla. Joo. Sitten menee mun puolelta täältä kiertää jonkun aivan reunoja pitkin. Ja sieltä takaa tietysti. Joo, onko kyllä? Aivan varmasti. 2.5. Joo, hyvä. Sitten takaisin päin. 2.5. Juu, takaisin päin siitä. Ja jep, siitä niin. Ja tietä mulle päin. Tielle asti ja mulla. Siitä. Joo, ja suoraan. Menee niinku, ootas nyt, menee vielä. Seuraava mulla. Tästä mulla. Ja kertaa mulle taakse tätä reunaa pitkin taas. Joo. Tänne näin. Ja sitten tästä mulla. Onko ensimmäinen jo? On. Ja mulla edelleen. Joo, just näin. Tuossa on vaihtopiste, en tiedä mihinkä menee, aja sivuun. Aja siihen jälkimmäisen. Hetki. Siitä stoppia, eli se on 13. Joo, suoraan. Risteykseen mulle. Tähän näin. Ja heti sitten mulle alueelle. Tästä. Ja sun kautta sieltä. Joo, ja sitten mulle päin täältä. 6.8. Joo. Mennäänkö sulle vaan mulle? Menee niinku sulle päin. Joo. Ja sitten mulle tonne suoraan. Sitten se lähtee sulle siitä. Sitten joo, sulle siitä ja sitten sulle siitä edelleen. Joo. Sitten menee niinku tonne noin eteenpäin vaan sinne niin. Joo, ja hallin reunaa mulle. Täältä. Suoraan. Menee tielle ja tietä oikein tonne suoraan ylitte. Suoraan ylitte menee siitä. Just näin. Ja sitten hallin taakse ja mulle. Ja odotus, mene tästä näin heti. Joo, suoraan. Tuonne kohti jotain niin, jotain pikku pusikkojuttua ja sitten se lähtee sulle. Just nyt, joo. Ei mene aivan näin täältä. Mene vielä siitä läpi. Menee sieltä niin enemmän sieltä irti. Joo. Eli tuosta noin. Ja niin menee tonne noin. Sitten mulle tänne taakse. Suoraan.
sanot sulle noin, siitä sulle. Aivan ennen tietää ja sulle päin koko ajan siitä. Just näin. Sitten mulle. Ja tielle, sulle päin. Ja heti mulle. Just täältä. Ja nyt menee siitä samaisesta pihaan. Ja heti sitten seuraava mulle ja heti sulle. Ja sulle takavino. Ei, tästä tolppien ohitte ja sulle takavino sitten. Siitä. Just näin. Seuraavahan väli. Odota. 14. Seuraava väli ja sitten siitä sulle. Ja menee aivan sinne päätyyn asti. Joo, näin mennään nyt käännös kerrallaan vittuneen. Tää tulee ihan hyvin. Päätyyn asti ja mulle. Just näin. Ja sitten täällä taittaa näin pyörii. Yhden ohitte ja sitten toisesta mulle. Siinä toisessa ei pitäisi olla niinku mitään. Me täältä tästä ohitte vaan. Elikkä tämän ohitte ja onko se tämä nyt sitten tästä? Mm-hmm. Ei ole näin läheltä, vaan tuonnempaa. Tässä on tolpat on liian lähellä. Vielä vaan kauempaa. Ja mulle jää joku tolpa täällä. Elikkä vielä seuraava. Tästä välistä. Just näin. 98. No hetki. 98. Sitten menee sulle. Ja menee jotakin tolppien ohitte, joku isompi juttu tolppa on sulla, joo. On. Siinä on yksi takavino ja seuraavasta takavinosta sulle. Tässä. Siitä, justiin näin. Ja sitten mulle päin. Juurikin näin. Sitten niin suoraan. Suoraan siitä edelleen. Joo, talon reunaa ja aivan tonne talohon kiinni. Joo, ja sitten niin ei sieltäkään pääse. Ja niin vielä eteenpäin, siinä on vaihtopiste, hetki, ihan siitä lämmitystolppien läpi. Sitten menee kohti jotain muita juttuja, joo, elikkä tosta ja sitten menee etuviisto mulle ennen näitä. Siitä, sitten mulle. Taka. Joo, menee niinku tänne etuviistoon. Tosta. Siitä ja sitten seuraavasta mulle, sulla on jotain lämmitystolppia. Joo, ja sitten heti sulle taakse siitä mättään välistä. 2-3. 2-3, odota hetki. 2-3. Tullaan risteykseen, ei ollut muuta risteystä siinä. Sulle päin joku, joo, tästä näin sulle. Ja sitten heti mulle taakse, onko jo tämä tässä vai toi jälkimmäinen? Oh, yes. Se oli se jälkimmäinen. Veruta takaisin samaan rauhas näin. Ja sieltä niin. Tänne mulle tästä. Just näin. Joo. Sitten menee sulle etuviisto siitä. Just näin. Ja sitten tänne mulle etuviistoon täältä. Joo. Ja lämmitystolppien läpi tästä mulle. Sitten päätyyn yhden, kahden ja kolmannesta. Elikkä tässä on yksi, kaksi. Ja tuolta kolmannesta niin mulle taakse. Tästä. Ja tästä takavino näin. Noin, venkslatko. Ja siitä taittuu. Sitten on vaihtopiste tossa risteyksessä.
Ehkä tosta tullahan niin näitten läpi ja heti sitten mulle etuvisto. Tänne. Joo, seuraava väli ja sitten sulle. Ja heti sitten mulle taakse. Just nyt tästä. Juu, ja mikä siellä on? 04. Ja tota niin, sulla on tolppia, niin menee mulle tänne. Ja tolppien läpi. Ja sitten heti sulle. Tota, ei vielä vaan seuraava sulle. Siitä. Ja takavinona näin. Justiinsa. Sitten menee sulle päin siitä. Ja odotan rauha. Ei saa mennä lujaa. Menee yhden, niin tuolla näkyy toi tolppa, niin sen kohdille. Niin sitten siitä vielä ohitte. Toi tolppa. Ja odotas hetkinen. Meneekö se tosta jälkeen? Tiedä, missä no, ootan nyt, kun mä tässä yritän analysoida. Tästä mulle. Kaikki. Ei saa mennä liian kovaa, kato näin. Tästä ja sitten tullaan niinku tolppien väliin. Joo, just näin ja sitten mulle tänne. Just näin. Ja sitten menee yhden tolpan välistä, eli tosta seuraavasta, niin mulle taakse. Tästä mulle taakse. Just näin. Sitten tähän seuraavaan risteykseen ja mulle päin. Joo, mulle tästä. Odota hetki vielä vaan. Joo, ja sitten tästä taas uusiksi mulle taakse. Just näin. Joo, ja mulle tosta läpi. Sitten ennen näitä seuraavia, niin sulle siitä takavin. Oho. Töyssy. Joo, siitä niin. Ja sitten tähän ja mulle taakse. Kohti rakennuksia. Taittuu. Niinpä taitos. Sitten kohti rakennuksia ja ennen jotain valotolppaa, niin mulle. Onko se, missä se on se valotolppa? Tuosta, tästä mulle. Etuviistoa, sitten sulle seuraavasta. Mikä tohon väliin. Ja menee heti tästä mulle tänne. Sitten tuloo siitä, menee sulle. Vasen oikein. Siitä niin vasemmalle. Tielle. Ja tietä mulle. Ja tänne tietä pitkin. Hanaa. Kaartaa mulle päin. Ja nyt tehdään joku pieni bussipysäkki sulla. Onks nyt? Tässä ihan justiinsa. Onko tässä nyt? Joo, siinä joku pikku piikki pitää tehdä. Ei pääse sieltä mistään kauempaa. En usko. Ei oo varmaan. Joo, tästä näin suoraan jatket. Ei oo pakota siinä. Noin suoraan vaan. Ja jatilla. Joo, tosta vaan vähän läpi. Tai tuolta jostain. Ja sitten sinne niin menee. Onko se ennen rakennusta? Joo, just näin. Ja sitten suoraan siitä. Ja sitten tästä jostain niin pitäisi päästä sulle 90. Onko se siitä? Onko tästä vai olisiko toi pari? Se on siitä niin. Joo, se. Se on ennen, ennen kuin toi rakennus päättyy. Joo. Sitten menee niin kuin mulle vähän etuviistoon tänne. Ja joku pikku juttu, niin Shenin, eli tosta varmaankin näin. Joo, voisi olla näin just. Ja sitten tänne pikku jutun luokse. Joo, se on siinä. Ja sitten sulle päin sitä tietä siitä. Joo. Ja sitten taas siitä samasta välistä, kun mentiin ekalla kertaa. No ei siinä mitään. Ja siitä sulle päin. Ja taas siihen rakennuksen nurkille. Ja sulle päin. Kuikoa vähän. Sitten rakennuksen jälkeen heti mulle 90. Ja heti taas perähän sulle 90. Täältä aivan takaa. Mikä tarkki? 18. Joo, suoraan. Sitten tuolta niin ylös. Ja menee ylitte tosta tien. Tien ylitte. Ja vähän taidu tonne niinku taittaa johonkin tota. Tos nyt tonne noin johonkin ja sitten odotas nyt. Sinne sulle päin. Joo. 13. Okei, eli se on 13. Joo, sitten menee sieltä niin tonne tielle takaisin. Tielle ja sitten mulle päin. Mene sieltä niin. Mene sieltä uusiksi siitä tota. Sieltä kautta. Sitten tästä se sulle siitä. Joo, ei näy mitään siinäkään. Taskulamppu tonne. Mitäs nyt tee? Zoomas. Ei näy mitään tossa kyllä.
Ajoppa eteenpäin sitten tonne. Jos nyt. Mennäänkö tähän? Anna mennä vaan sinne vielä. Tuostahan me mentiin jo. Mutta tuolla on sitten jo... Tolppa, huom. Joo, annapas mennä vielä vähän eteenpäin rauhassa. Ei mene sieltä asti varmaan. No me vaan, se on se tie vaan siinä. Sieltä lujaa ja sulle päin. Joo, me ollaan nyt tossa tiellä. Joo. Elikkä me mennään vaan sinne niin risteykseen tonne noin. Ei siinä ollut mitään tuossa. Sitten on vaihtopiste. No. Noin. Ja sitten tota... Menee mulle päin. Nyt menee sinne niinku tänne radalle reunaan. Tästä mulle. Ja menee sen pikku höskä, mikä tuolla oli keskellä, niin sen niinku mun puolelta ja heti taittaa mulle tänne pyöreästi. Eikä täältä puolelta. Ja sitten sulle taaksepäin siitä sen jälkeen. 05. Joo. Joo, sinne ja sitten kohti sitä sinne niinku rakennuksen sieltä puolelta. Ja aivan reunahan kiinni. Ja sitten mulle heti taakse takavina. Aivan reunahan kiinni, aivan tänne näin. Pääseekö sieltä, mitenkä ei pääse? Ei, tänne mulle päin sitten. Siitä joo. Mulle ja rakennuksen kiinni. Enemmän tänne. Se rakennus sitä on. Katoppa tänne vähän. No ei mitään sitten sulle. Joo, ja sitten tota niinku tielle ja siitä alas. Ja sitten mulle päin tuota alhaalta. Ja sitten mennään tänne mulle päin. Ja sinne portille. Mikä on siellä lähtöpaikan, siellä oli se lähtökyltti ja siellä on maali. Sun puu, no ei siinä ole mitään siinäkään. Eikä mitään, ootapa hetki, rauha. Pääsekö nyt? No eikö sun parkissa? No kun ei sieltä, niin takaa. Joo. Sieltä niin. Täältä näin. Mistä? Tuossa toi 31. 31, ota se. Joo, sitten sinne taakse. Ja tonne noin. Ja maali on tässä, Johanna, mihin?